meillä vanhemmilla. Eli se on kauhean pieni asia. Kyllä sen kautta on hirveästi saanut itse ja koko perhe. Tämä on ollut niin kuin siinä mielessä helmälle maaperä, että se on ollut niin kuin avoin ja iloinen ja se on ottanut vastaan sen. Se keskustelee mielellään. Ja, että se Teemu on hirveän helppo lapsi. Että Teemu ei ole sitä koskaan tuottanut mitään murhetta. Eli se on, että ainoa murhe, mikä se on, että ralliautoille, sitä mä en siedä. Se on musta, se on ainoa, mikä mulle tuottaa niin kuin vähän tuskaa tuolla sydämessä. Mutta mut koko muuten niin Teemu on ollut siis niin kuin kiva poika. Kyllä, isästä oli tukea hyvin paljon siinä mielessä, että mä sanoisin, että isä toi mulle aina rahaa mäelle ja käy syömässä välillä ja ne muuta, kun hän tiesi kyllä varmaan se, että mä en kiinnosta enää koulunkäyntiin. Mä olin silloin jo 13. Mä aika pienestä pitäen niin kun toivoin, että älkää nyt tulko, että kyllä mä hoidan tämän homman, että olkaa niin kuin ihan vaan rauhassa täällä näin kotona. Et meillä oli aika lähellä niin kuin koti ja tota noin, niin se kenttä, että äkkiä sieltä sai sitten kotiin juosta kertomaan ne tulokset. Että toki he on innokkaasti aina ollut mukana ja jännittäneet, että äiti varsinkin hyvinkin vahvasti. Ja isä on tietenkin joskus aina jossain vaiheessa autolla vienyt sitten, kun on tullut semmoista tarvetta. Mutta jotenkin mä aina koin sen sillain niin, että tää on niinku mun juttu, että kyllä mä niinku hoidan tämän homman. Ja siitä on niinku kasvanut semmoinen tietty ehkä aika itsenäinen tapa ajatella ja niitä omia tekemisiä siellä kentällä. Tärkeää nuoren ihmisen kasvulle on rauha keskittyä itseensä ja oman lahjakkuutensa löytämiseen. Vanhemmat ovat jo oman elämänsä herroja. Jättäkää lapsille ne herruus heidän omaansa. Usein se pieni kasvamassa oleva semmoinen innostuksen kipinä siellä nuoren lapsen sisällä, niin se on hyvin herkkä liekki, mikä siinä palaa ja se sammuu helposti. Ja tämmöiset innokkaat vanhemmat ja innokkaat valmentajat, niin ne saattaa olla niin tukahduttavia, että se niin kun ei lähde sitten kunnolla roihuamaan se liekki siellä. Et mä oon aina ajatellut sillä tavalla, että on se sitten semmoista niin kun voittamisen paloa ja semmoista todella mahtavaa suoriutumistarvetta, tai on se ihan sitten pelkästään semmoinen innostuksen kipinä, semmoinen harrastuksen kipinä, niin ne joka tapauksessa täytyisi lähteä sieltä omasta itsestä. Jos ne mahtavilla innostuksen toimenpiteillä ulkopuolelta niin kuin sammutetaan, niin sitten ne ei pääse siellä lapsessa ja nuoressa itse kehittymään. Monena vanhemmilla oli se, että he ovat epäonnistuneet itseään. Ja että nyt kun minun poikani, nyt kun minun tyttöni on lahjakas ja pääsee niin kuin hyvään valmennukseen, nyt otetaan kaikki irti. Surkein tapaus oli, kun minä näin Belgian televisio näytti kerran, vai sitten mistä se nyt tuli. Semmoinen belgialainen isä, jolla oli krossaripoika. 5-vuotias poika, jonka hän pakotti kaiken keinon jatkamaan matkaa, vaikka poika kaatui ja löi itsensä kiviä ja tommosia kaikkea, nosti ylös taas niskasta ja itki. Ja sitten kun ne tuli loppupätkä, niin siinä niin poika sanoi, että mä en halua mitään muuta kuin mennä leikkiä kaverien kanssa. Se kuvasi kaiken tämän traagisen tilanteen, mikä on isäsuhde, sanotaan lapsen, joka väkisin pyritään huipulla jossakin määrityslaissa. Se oli kammottavaa. Paikoillenne. Valmiin. Kilpaurheilussa vaatimustaso jatkuvasti nousee. On kysymys päättymättömästä kilpailusta. Tämän päivän voittaja voi olla huomenna häviäjä. Ja jotta hän menestyisi myöskin huomenna, hänen täytyy koko ajan nostaa suorituskykyään. Ja tällä hetkellä päättymättömän kilpailun seurauksena huippu-urheilun vaatimustaso on niin korkea, että se edellyttää urheilijalta totaalista antautumista tähän urheilun harjoittamiseen. Eli se merkitsee sitä, että hänen täytyy alistaa elämisen muut tarpeet palvelemaan urheiluuran vaatimuksia.
Mä nyt hiljattain tässä ennen koulukesälomien alkua, niin kyselin pojilta ala-asteelta, mitä he aikovat tehdä. Joo, meillä on harjoituksia ja mä kysyin kuinka monta kertaa, niin sanoin 5-6 kertaa viikossa, suurin piirtein läpi kesän. Ja sitten määrätty laissa harjoitellaan vaan sitä yhtä lajia, esimerkiksi jääkiekko tai jalkapallo, niin pelottavalta tuntuu, pelottavalta tuntuu. Urheileminen jopa lasten tasolla ja Amerikassa nimenomaan, kun heillä on se nuorten liigajärjestelmä, jossa voittaminen on tavattoman tärkeä ja koko paikkakunta on kannustamassa näitä nuoria näissä liigaotteluissa. Niin tähän seikkaan on kiinnitetty erityistä huomiota, että nuoret eivät saa omilla ehdoillaan leikkiä eikä urheilija, vaan se on aikuisten ja erityisesti valmentajien ehdoilla tapahtuu jo nuoresta pitäen tämä liikkuminen. Yksi on, mikä on pistänyt silmään ja ihmettelen sitä, kun meillä on tullut niin voimakas tämä lapsiurheilu. Ja sitä pidän yhtenä vaarallisena tekijänä siksi, että siitä on tehty niin vakava asia. Jo tuommoiset 7-8-vuotiaat, niille tehdään ohjelmia. Ne kilpailee, helsinkiläiset tulee Lappiin hiihtää ja täältä mennään etelään. Ja kulkevat jo lapset tämmöisessä valtavassa kilpailukarusellissa. Ja sitten kun ne tulee 16-17-vuotiaaksi, jolloin pitäisi alkaa aikuisharjoittelun, niin ne on kyllästynyt ja väsynyt ja lopettaa. Ja minusta tämä lapsiurheilu pitäisi saada niin kuin aisoihin ja miettiä, että se on vain lasten leikkiä ja ne harrastaisi kaikkia lajeja eikä niin vakavasti kuin tänä päivänä tehdään, niin sieltäkin me saisimme sitten niitä jatkamaan huipun. Viimeistään siinä murrosiassa, jolloin ruvetaan kaikkia vanhempien arvoja ja ajatuksia vastustamaan periaatteellisesti, niin silloin sitten jää se harrastus ja he siirtyy sitten muihin semmoisiin asioihin, joita he saa itse päättää. Mutta sitten on myöskin sellaisia tapauksia, joissa on ollut hirveän innokkaat vanhemmat taustalla, mutta se lapsen innostus on kuitenkin jollakin tavalla sitten herännyt ja vie sitä vaikka kuinka pitkälle. Että ei tässäkään voi olla kauhean yksioikoinen. Kare Hyvärinen on nuori lupaava urheilija. Hänen vanhempansa ovat ulottaneet tukensa myös pojan hyvään koulutukseen. Kare käy lukionsa Saksassa laskettelijoiden erikoiskoulussa. Mä oon aika pienestä pitää ollut hirveän kiinnostunut urheilusta. Aina ihan pikkukakarasta lähtien seurannut kaikkia hiihtoa ja fudista ja kaikkea. Sitten kun parhaat kaverit oli niin just esimerkiksi niin tässä lajissa kiinni, niin sitä sitten tietenkin itse halusi mukaan kanssa. Niin kun kaverit kehoja kävi aina harkoissa. Ja... Et mikä ajaa hänet urheilemaan? Se on jonkinnäköinen draivi kyllä kaiken kaikkiaan ollut ihan alusta alkaen. Urheilu on vaan niin kuin olennainen osa sitä elämää, mikä hänellä on ollut. Ilman sitä, että mä varsinaisesti häntä ihan edes pienenä niin kuin vein siihen, vaan se vaan oli, se vaan niin kuin vei hänet mukanaan. Ei se, mä oikeastaan pysty sanomaan siihen, että mikä se yksittäinen tekijä on. Et totta kai jokainen varmasti näistä haluaa voittaa, haluaa olla hyvä. Ja saada semmoisia onnistumisen elämyksiä, mutta se, että mikä sen niin kuin, mikä hänen kohdallaan nyt varsinaisesti on se tekijä, niin se vaan jotenkin oli siinä hänen sisään rakennettu. Sä olet tyytyväinen siihen ratkaisuihin, mitä sä oot tehnyt, vai ootko koskaan katunut? En ole tähän mennessä. Tietenkin on tullut niin semmoisiakin päätöksiä välillä tehty, jotka hetken aikaa harmittanut, mutta ja tietenkin jälkeenpäin, kun miettii, niin olisi voinut jotkut muut tehdään vähän eri tavalla, mutta en voi sanoa, että olisin ollut niin kuin pahasti pettynyt tähän astisista päätöksistä. Onko Kare itse ollut koskaan itse ristiriidassa siinä, että hän urheilee? Haluaisiko hän jotakin muuta? Ei. Se on tietysti jotain lukunottamatta tilannetta, jolloin on just laskenut huonosti ja on sitä mieltä, että on täys paska. Niin siinä vaiheessa valmentaja todennäköisesti haluaisi tehdä jotain muuta, mutta se kestää sen hetken ja sen purkautumisen ja sen jälkeen se urheilu hänelle ollut aina niin kuin se, mitä hän haluaa tehdä. Ei ainoana, mutta kuitenkin se, mitä ei ikinä semmoista tilannetta, mulla on semmoista tunnetta ollut, että hänen olisi niin kuin, hän olisi halunnut lopettaa urheilemisen. Mutta ei häntä ole myöskään pakotettu? Ei, en mä ainakaan koe pakottaneen häntä missään vaiheessa.
monestakin syystä, niin en ainakaan varsinkaan tämän lajin piirissä ei ole syytä yrittääkään pakottaa urheilemaan. Että kyllä se on ollut hänen oma valintansa ja kaikki oikeastaan viimeiset vuodet, mitä hän on tehnyt, niin on pyritty vaan niin kuin siihen, että hän on saanut tehdä sitä, mitä hän on halunnut. Urheilijan minäkuva voi murentua erilaisten mittausten, testien ja hieromisten alla. Urheilija on kokonaisvaltainen, tunteva olento, jonka suoritukset ensikädessä tapahtuvat korvien välissä. Meille kaupataan mieluummin erilaisia rentoutuskasetteja ja aivostimulaattoreita ja stressinappeja ja jotakin ärsytys- ja estoprosessien mittaamista varten tarkoitettua temperamenttitestiä. Sen sijaan, että me puhuttaisiin esimerkiksi urheilupsykologiasta niillä termeillä, mitä tuli esiin ydinihmisestä ja varsinaisen minän löytämisestä, varsinaisesta itsestä, huippu-urheilun mielestä ja mielettömyydestä. Urheilun sisäisessä ihmiskäsityksessä olisi kyllä mun nähdäkseni jonkun verran pohdittavaa ja siitä pitäisi herättää laajempaakin keskustelua. Ja ehkä semmoisia niin psykologin kannalta semmoisia keskeisimpiä asioita ja ajatuksia on se, että urheilu on niin voimakkaasti fyysistä. Ja useimmiten urheilija koetaan semmoiseksi fyysiseksi objektiksi, joka suorittaa niitä. Ja ei olla edes kauhean kiinnostuneita siitä urheilijan sisäisestä maailmasta ja siitä, että mikä on se urheilijan kokemus siitä urheilusta ja mikä on se subjektiivinen osuus siinä. Mitä se urheilija siellä ajattelee, miksi se tekee sitä, mitä se tuntee, mikä saa sen suoriutumaan hyvin. Mulle niin kuin se täydellinen pituushyppysuoritus on ollut niin kuin sitä tietynlaisen tunteen tavoittelua. Ja mä oon monta kertaa niin kuin verrannutkin sitä tunnetta niin kuin orgasmiin, koska se on yhtä vahva tunne niin kuin purkaus, kun se jalkalla läjähtää siihen lankulle ja silloin kun se lähtee niin kuin todella, niin se on niin autuaalinen fiilis, että kyllä niin kuin hyvään orgasmiin sitä voi ihan eittämättä verrata. Ja se ehkä kertoo myös siitä, niin, että kuinka vahvasta tunteesta on kysymys. Ja niin kuin sen tavoittelu ja sen perässä juokseminen, niin sitä se on. Ja niitä kertoo kuitenkin, että kun sä saat sen orgasmiin, niin niitä ei niitä montaa tuu. Hyvä kun muutaman kerran urheilijan elämässä. No siellä on tunteet mukana ja uskoisin, että urheilija, vaikka se on vähän niin kuin räväkkä äijä, mutta toisaalta siellä on aika herkkä sydän mukana. Että kyllä mä oon sitäkin mieltä, että niin kuin moni on väittänyt, että urheilija on tietynlainen taiteilija, ainakin sielultaan varmaan. Urheilun kliimaksi ei kestä ikuisesti. Se palkitsee aktiiviajan, rankaisu vaanii uran päättyessä. Nyt lopettamisen jälkeen, kun astu ulos siitä ympyrästä, niin tuli niinku semmoinen tunne, että ne ajatukset, mitä mulla on pikkutyttönä ollut ja ne haaveet ja semmoinen jotenkin niinku kauhean herttainen kuva ja niin se urheilu ei tänä päivänä ole sitä. Ja tietysti mielessä tuntuu niin kuin ihan hyvältäkin astua syrjään, kun niin kuin näkee, että millaiseksi tämä on mennyt. Toki täytyy muistaa, että eri maiden urheilijat urheilee vähän erilaisista lähtökohdista. Mulla se on ollut niin kuin silleen ihan puhtaasti sydämestä ja mä oon todella tehnyt sydämeni kyllyydestä ja ihan siihen asti, kun liekki paloi, niin tein sitä. Ja sen jälkeen olin niin kuin tyytyväinen lopettamaan, mutta silloin, kun siihen liittyy tämmöisiä vähän ikäviä puolia, tai sanotaan näin, että kun raha on tietenkin tehnyt sen, että kyllähän tuolla monissa lajeissa pyörii sellaiset rahat, että ihmiset on valmiit tekemään mitä tahansa, niin se vääristää sitä. Ja silloin se ei ole mun mielestä sitä, mitä urheilun pitäisi olla, niin kuin jaloa kilvoittelua siitä, kuka on paras.
reilusti ja rehdisti. Urheilu eroaa muista elämänaloista siinä suhteessa, että urheilijan elämän ura on tavattoman lyhyt. Se on päiväperhosen uraa. Ja jos voimakkaasti tosiaan panostaa tähän urheiluuraan, niin silloin voi käydä niin, että jo keski-iässä, kun välttämättä tämä ura kääntyy laskuvaiheeseen, hän tarvitsisikin muita elämän valmiuksia. Ja nämä saattavat häneltä puuttua tai olla puutteelliset ja voi olla suuria sopeutumisvaikeuksia tämän urheiluuran jälkeen. Se on niin kuin pirullinen juttu niin kuin mun kohdalla, että koulu jäi niin kuin käymättä ja halusin ja tällä hetkelläkin haluan opiskella ja mennä eteenpäin. Uran jälkeinen arki on realiteetti. Pelkät urheilijan paperit eivät riitä. Monelta jäi koulu kesken, eikä elämääkään tullut opeteltua. Miltä sun elämä nyt näyttää? Tällä hetkellä. Miltä se tuntuu tällä hetkellä, joo. No, aika synkältä. Täytyy myötä, että mä niin kuin elän ihan penniltä ja markkamarkalta. Ja tietenkin, jos mä niin kuin haluan, niin totta kai mulla on kavereita, että mä haluan lähteä niin kuin menemään niin kuin tuhatta ja miljoonaa, niin totta kai ne löytyy, että mä pyykän sellainen kuppila. Ja ne niin kuin auttaa ja ynnä muuta. Ja, mutta ajattelen sitä seuraavaa aamua, niin ei se olekaan niin kuin pitäisi olla. Jo tutkimukset ovat tuoneet esille se, että urheilija kohtaa usein sopeutumisvaikeuksia, kun tämä lyhyt urheilijaura väistämättä päättyy sitten laskuvaiheeseen. Siihen asti urheilija oli julkisuuden henkilö, julkisuudessa puhuttiin, ja tietysti se on jättänyt jälkensä hänen minäkuvaansa. Ja sitten tuleekin päivä, jonka jälkeen hänestä ei enää puhutakaan ja hän ei enää urheilussa saavuta menestystä, vaan karu arki on edessä. Niin juuri tässä vaiheessa nuo sopeutumisongelmat saattavat olla erittäin, erittäin vaikeita. Mä oivalsin niin kuin sen, että kuinka suojattua elämää urheilijaa elää, että nyt mä vasta astuin maailmaan. Että miten paljon elämässä on kaikkea muutakin ja se, että sulla ei ollutkaan niinku se turvallinen ympäristö siinä vieressä, vaikka on niinku työympäristö tällainen, mutta koska se laajenee, niin se luo turvattomuutta. Ja totta on niinku se, että vaikka niinku itse yrittäisi päästä ja pääsisikin jonkunnäköiseen tasapainoon, että no nyt mä en ole enää urheilija, vaan nyt mä oon niinku tavallinen työtä tekevä ihminen, niin törmää siihen, että vastapuoli näkee hyvin pitkään vielä, että jaha, sä oot se pituushyppääjä. Ja se aina niinku tuo sitten taas sen, että hetkinen, että mitenkäs mun nyt täytyskään olla tässä näin, että oonks mä nyt niinku minä itse vai pitäisikö mun vielä keskustella tästä pituushypystä. Että kyllä siinä niin kuin koville on joutunut ja se prosessi on kyllä käynnissä vielä.